Hei kaikille! Mulla on täällä tämmönen ihana kesäinen aamiaismekko. Aamiaismekko ristittiin 1,5 vuotta sitten tosiaan tämän nimiseksi, kun me oltiin mun miehen kanssa Espanjassa lomamatkalla ja siellä aamulla, ennen kuin mä lähdin aamupalalle, niin mä mietin, että mitä mä puen päälleni ja mä valitsin tämän. Silloin mä mietin, että tämähän on ihan täydellinen aamiaismekko, kun ei vielä tiedä, että mitä päivällä tulee tapahtumaan ja mitä asusteita ja vaatteita se vaatii. Tämä mekko on tosiaan 100% puuvillaa. Tässä on kiva tämmöinen pieni V-kaulus. Siinä on pieni holkki hiha, jossa on käänne. Malliltaan se on suora ja helma on pikkasen pyöristetty. Sitä voi käyttää ihan näin, että sitä ei vyötä ei sido vyötärölle, vaan se laittaa taakse. Tai sitten mä tykkään yleensä käyttää niin, että mä laitan ihan kevyesti ton vyön tohon noin. Ihan tollain kevyesti, se ei silloin lyhennä sitä mekkoa ja se mekko saa roikkua vapaana, mutta se pikkasen ehkä vetää tätä vyötäröä kapeammaksi. Mutta jos haluaa korostaa vyötäröä, niin sekin tässä mekossa onnistuu. Vedetään vyö ihan tiukalle. Vedetään vähän pussia tähän. Silloinhan mekko aina vähän lyhenee, kun siihen tulee sitä pussia. Näinkin se toimii. Tähän voi vaihtaa ihan minkälaisia kenkiä haluaa. Ja tätä löytyy 3 ihanassa värissä. Toivottavasti tekin tykkäätte aamiaismekosta. Nimittäin nämä on käteviä. Heippa!